Untokunnos, Jaakko Tuovinen. Oliko hangella verta? Yllätetty partio. Eletään jatkosodan ankeita aikoja. Rintamalinjat ulottuvat Karjalan kannakselta, Aunuksen lumisten korpien ja harmaitten erämaakylien kautta aina Jäämeren hyisille rannoille saakka. Ei ollut vielä selvitty talvisodan katkerista kokemuksista. Silloin moni perheenisä, nuori mies palasi noilta kuoleman kentiltä terveytensä menettäneenä raajarikkona. Lukemattomissa kodeissa oli suru vielä suurempi, kun rakas omainen, puoliso, isä, veli, poika ei palannut talvisilta sotakentiltä koskaan. Sinne he jäivät veren punaamille hangille vihollissotilaiden jäykistyneiden ruumiitten keskelle. Oli taisteltu elämästä ja kuolemasta, kansakunnan olemassaolon puolesta. Vuoden 1941 heinäkuusta lähtien oli tässä uudessa Savotassa oltu. Rajusti oli hyökätty talvisodassa menetetyille alueille. Monin paikoin ylitetty vanhatkin rajat ja edetty kauas naapurimaan maaperälle. Kesäaika oli vaatinut omat suuret uhrinsa, sillä eri rintaman osilla suorastaan kilpailtiin, ketkä nopeimmin pääsisivät asetettuihin tavoitteisiin. Turha kiire maksoi monen miehen hengen, mutta olihan silloin tarkoituksena ennättää vielä syyskynnöille takaisin kotiin. Toisin kuitenkin kävi. Nyt on jo toinen talvi menossa ja rintamalinjat ovat suurin piirtein juuttuneet paikoilleen. Mutta partiointi puolin ja toisin on vilkasta. Halutaan olla selvillä siitä, mitä naapurin puolella puuhataan. Vahvatko joukko-osastot ovat vastassa? Onko hiljaiselo hämäystä vai tosiasia? Ylikersantti Antti Hujanen on pysähtynyt nelimiehisen partiojoukkonsa kanssa pienen vaaran kupeelle laajahkon karjalaiskylän tuntumaan. Hän nojaa sauvoihinsa, tukien kyynärpäänsä sauvojen käsihihnoihin ja tarkastelee kauan ja huolellisesti edessä aukeavaa kylää näkymää. Jokaista taloa, jokaista heinäsuulia ja navetta rakennusta hän tutkii ja arvioi, onko missään pienintäkään elämänmerkkiä. Kaikkialla vallitsee kuitenkin syvä hiljaisuus. Kuollutta on kuin hautausmaalla. Ei edes koirakaan hauku, sanoo Ujanen. Katsohan sinä, Jalkanen, tuota kylän metsänlaidassa olevaa taloa, pellon takana oikealla. Nouseeko sen piipusta savua? Jalkanen ottaa kiikarin ja nojaa vieressään olevaan tukevaan mäntyyn. Sillä kädet vielä vähän vapisevat äskeisen pitkän hiihdon jälkeen. Ovathan he kokonaisen viikon kierrelleet laajalla alueella vihollisen takamaastossa. On nukuttu milloin heinäladossa, milloin kuusen oksien päällä lumihangessa. Lyhyen helmikuisen päivän aurinko on jo saavuttanut korkeimman kohtansa pilvettömällä taivaalla ja pääsisi jo parin tunnin kuluttua matkansa päähän, kaukaisen metsän taakse. On sen verran pakkasta, että pysyy pirteänä. Ei ristin sielua, tuhahtaa Jalkanen. Ei näy savuakaan piipusta, mutta onko muutama suksipari tikkaita vasten nojallaan? Tekisipä mieli lähteä katsomaan, mutta jääköhän toiseen kertaan? Mitä mieltä, pomo, olet? Puhallammeko tässä, kunnes aurinko laskee ja syömme loppumuonat vai uskallammeko hiihtää yli peltojen metsikköön, joka on jo entuudestaan hyvin tuttu? Hartikka ja Nikulainen katselevat paljain silmin edessä olevaa peltoaukeaa. Jos tuo kyläkunta todella on niin autio, miltä se näyttää, niin turha on lähteä kaartamaan tästä metsänsuojassa vasemmalle, toiselle puolelle. Siitä tulee vähintään 5 kilometrin lenkki. Mutta joku voisi sanoa meitä pähkähulluiksi, jos painelemme tästä suoraan aukean yli vastapäätä olevaan metsään. Parempaa maalitaulua ei naapurin tarkkaampuja toivokkaan, kun aukealla pellolla sujuttelevat hiihtäjät, tuumailee Hartikka. Mitä siinä, pomo, sanot? Kysyy puolestaan Nikulainen. Kyllä minä olen Hartikan kanssa samaa mieltä. Lähdetään hiljalleen hiihtelemään metsän suessa. Aurinko on jo koko lailla matalalla, kun olemme tuosta vasemmalta kaartaneet reilun puolikaaren vastakkaisen puolen kuusikkoon, niin sanoo Ujanen, panee kiikarin kotelonsa ja ponkaisee vauhtiin. Pitkin loivasti laskeutuvaa vaaran kuvetta. Toiset seuraavat samaa latua. No niin, pojat. Lenkki on tehty ja viimeinen välietappi saavutettu. Tuossa kuusikon suojassa kallion kupessa
vaikka nukahdamme 2-3 tuntia ensin syötyämme viimeiset eväät. Senkin jälkeen tulemme liian aikaisin kohtaamispaikalle. Vasta 3-4 aikaan on häkäkaasuauto tutussa tienristeyksessä. Näiltä main on sinne ehkä 10 kilometriä, puhelee Ujanen partiolle. Pikakivärit pannaan nojolleen toisiaan vasten. Joku polkee lunta tasaiseksi, joku katkoo kuusista alimpia oksia. Ja pian kukin löytää oman paikkansa ja etsii selkäripustaan eväitä. Kuuma saju tekisi nyt hyvää, mutta ei sytytetä tulta, tuumailee Ujanen. Mutta perä on nyt syytä varmistaa. Menisitkö sinä, Jalkanen, tuonne pellon laitaan omia latujamme ja tarkkaile, onko vainukoiria jäljellä? Jalkanen nyökkää ja alkaa hiljalleen sujutella tulosuuntaan, pitäen molempia sauvojaan toisessa kainalossaan. Toisella kädellään hän pistelee evästä parrakkaiden kasvojensa alaosassa rahoittavaan suuhunsa. Jos jaksat tunnin, puolitoista tarkkailla maisemia, tule sitten ja herätä minut, sanoo Ujanen. Jatkan sen jälkeen omaa osuuttani. Vähäiset evät syödään nopeasti. Hartikka nojaa istuallaan kuusen runkoon. Ujanen ja Nikulainen makaavat oksien päällä selällään lumihangessa. Partio nukkuu, mutta ylikersantti Ujanen valvoo. Hän katselee taivaalla kirkkaasti tuikkivia tähtiä, jotka näyttävät aivan kuin vilkuttavan terveisiä siitä maasta, jossa ei sodita eikä käydä partioretkillä. Ujanen muistelee lapsuuttaan. Yhdessä äidin kanssa hän oli katsellut taivaalla tuikkivia tähtiä. Äiti oli sanonut, että ne ovat taivaan salin ikkunoita. Sieltä enkelit katselevat maan pinnalle. Jotkut niistä lähtevät aivan lähelle pilvien päälle, jopa siitä alemmaksi. Sanohan Jeesus, että jokaisella lapsella on omat suojelusenkelinsä, jotka joka päivä näkevät taivaallisen isän kasvot. Miten lienee meillä aikuisilla? Jatkaa Ujanen ajatuksissaan. Nyt jos koskaan tarvittaisiin enkeleitä, ja kuka ties niitä on mukana ollutkin, niin monesta tiukasta vaaranpaikasta on hänkin hengissä selvinnyt. Ei ole tullut naarmun naarmuakaan, vaikka kuula on joskus hihankin repäissyt. Niin. Se äiti kertoi sellaisenkin tarinan yhdestä itkevästä enkelistä. Oli kuulemma tullut lähelle maata ja istahtanut pilvenhattaralle ja sieltä katsellen ihmisten touhuja. Ja mitä hän näki? Siellä oli petosta, valhetta ja väkivaltaa, ja sitä katsellessa hänelle tuli niin surullinen mieli, että alkoi itkeä. Mikä ihme minut tekee näin ellämieliseksi, tuhahtaa Ujanen. Itsekseen melkeinpä ääneen. Mutta kyllä sillä äidillä oli paljon kauniita kertomuksia, muitakin enkeleistä ja taivaasta. Jospa saisinkin vielä olla lapsi, eikä tarvitsisi hiihdellä täällä Karjalan korvessa. Hiljainen tuulenhenki heiluttelee kuusten latvauksia, saaden ne kahajamaan. On kuin joku hiihtäisi jossain lähellä. Mahtaneeko Jalkanen olla tulossa? Äkisti rävähtävät konepistoolit laulamaan. Tuntuu kuin ne olisivat takoneet korvan juuressa ja yksi suihku ujeltaa aivan Ujasen kasvojen edestä, jossa pitkät partakarvat törröttävät kuin syksyinen rukiinsänki. Hartikka kiljaisee, minun sattui, ja heittäytyy pitkälleen maahan. Kuusta vasten nojatessaan hän onkin ollut paras maali yllätyshyökkääjille. Ei tarvitse Nikulaistakaan paremmin herätellä. Vaistomaisesti hän pyrkii ryömimään konepistoolien luokse, niin kuin Ujanenkin. Vaikka kuulosarjat lakaisevatkin pitkin maata, niin että lumipöllyä ja puun kuoret lentelevät. Kädet ylös, Suomen poika. Kuuluu selvästi, kun rätinän keskeltä tulee lyhyt tauko. Ääni kuuluu niin läheltä, että Ujanen tajuaa tilanteen. Jos käskyä ei totella, varma kuolema on edessä. He eivät ennättäisi aseitteensa luo ennen seuraavaa kuulosarjaa. Pojat, nyt on toteltava, Ujanen sanoo. Tyhjän takia ei kannata henkiensä heittää. Hän huutaa jotakin, nousee hitaasti kontalleen ja saman tien seisaalleen pitäen molempia käsiään ylhäällä antautumisen merkiksi. Samoin tekevät Nikulainen ja Hartikka. Vihollispartio on tullut edestä, mistä lienee saanut suomalaispartiosta vihje, mutta yllätys oli täydellinen. Eri puolilta nousee konepistoolimiehiä lähestyen sormiliipasimella antautuneita. Pari muuta tekee nopean ruumiintarkastuksen ja partion päälliköltä näyttävä viittaa vankeja suksilleen. Pari partiomiestä lähtee aukomaan latua,
Väliin mahtuvat suomalaiset ja muut viisi miestä varmistavat, ettei takaa kukaan yrittäisi karata. Hartikka, sattuiko sinun? Kuiskaa Hujanin edessään hiihtävälle toverilleen. Vasen käteni on hervoton. Siihen osui ja veri on vuotanut kyynärpäähän asti. Tuntuu kuin se olisi alkanut hyytyä, mutta sauvaa se ei kärsi. Oikealla pidän molempia. Ottaisin sen toisen sauvan sinulta, mutta en uskalla. Saattavat luulla meidän aikovan jotakin ja ampuvat läpi. Minä kyllä selviän, henkää se hartikka. Kuinka mahtoi jalkasen käydä, miettii Hujanen levottoman. Lieneekö kaatunut vartiopaikalleen vai pääsikö pakoon? Poika on kyllä hurja hiihtäjä, jos vain selvisi vihollisen huomaamatta. Linkkuveitsi operaatio. Miesjoukko hiihtelee peräkanaa metsästä aukealle. He suunnistavat suoraan matalan mäkikumpareen keskellä könöttävään taloon. Rakennuksen Hujanen heti tunnistaa samaksi, jota he muutama tunti aikaisemmin kaukaa vaarankupeista kiikaroivat. Tikapuut ovat pienen kuistin vieressä ja niihin nojaa muutama pari suksia. Sisälläkin siis on lisää väkeä, hän päättelee. Ja aivan oikein. Kuistin oville nähtää auki. Ja sieltä ryntää pihalle neljä miestä kiivaasti keskenään puhellen. Ja tulijoilta kysellen. Arvattavasti yksi heistä on politrukki. Hänen takkinsa on napittamatta ja sen liepeet heiluvat askenten tahdissa hänen tuimasti katsellessaan vankeja. Siirtämättä tiukkaa katsettaan hetkeksikään pois vangeista, hän kysyy jotakin miehiltään. Kysymystä eivät suomea puhuvat tietenkään ymmärrä. Kaikesta päätellen venäläisen partion johtaja lyhyesti selostaa, mitä metsässä on tapahtunut. Politrukki viittaa vapaat ja vangit sisälle tupaan. Sisällä on lämmintä ja takassa roihua iloinen valkea. Kas vain, tuumailee Hujanen mielessä. Eivät pojat näe pelkäävän ilmituloa ja yllätyksiä, vaikka kylä onkin ei kenenkään maalla. Pirtin takana on vielä pari pienempää huonetta. Talo on suurempi kuin mitä ulkoa päin saattaa arvata. Pitkällä pöydällä palaa myrskylyhdyn tapainen lisäten oman panoksensa takan levittämään valoon, joka heilahtelee sinne tänne sitä mukaan kuin puut palaavat. Talvinen päivä on päässyt iltaan. Miehet hakevat paikkansa kuka mistäkin suomalaisten jäädessä seisomaan keskilattialle. Politrukki tulee vankien luokse ja katselee vuorotellen jokaista edessään seisovaa. Tarttuu sitten Hujasen takin olkamerkkiin, jossa on neljä valkoista poikittaista nauhaa, ja repäisee sen toisesta päästä irti. Toinen reuna pitää tiukasti puoliaan. Tempaus on niin nopea, että Hujanen horjahtaa. Politrukki viittaa erään partiomiehistä vierelleen tulkiksi ja kysyy. Sinä siis olet partion johtaja. Hujanen nyökkää. Kauanko olette olleet matkalla? 6 päivää. Mikä on tehtävänne? Saada selville vastustajan joukkojen keskitykset. Tuliko niistä selvää? Tiedot ovat karttalaukussani, Hujanen vastaa. Politrukki ottaa karttalaukun Hujasen olkapään kautta kulkevasta hiinasta. Olitteko kosketuksissa meikäläisten kanssa? Emme olleet, kartoimme niitä. Politrukki kävelee pöydän taakse ja jatkaa puhettaan tulkille. Saanko katsoa toverini haavoittunutta käsivartta? Kysyy Hujanen tulkilta. Meillä on sidetarpeita repussa. Tulkki kysyy politrukilta. Jos se tapahtuu äkkiä, vastaa puhuteltu. Hujanen auttaa varovasti takin hartikan päältä ja saman tien paljastuu haavoittunut käsivarsi, joka on veressä ylty ympäri. Hujanen puhdistaa haavan tottuneesti ja asettaa siihen siteen. Samalla hän hiljakseen puhelee lähellä seisovalle tulkille. Sinä siis olet suomalainen. Rajaan takaa, vastaa mies yksikantaan. Eivät taida toiset tätä kaunista kieltä osatakaan, jatkaa Hujanen. Ummikkoja ovat, tulkki vastaa. Mitäs luulet niiden meille tekevän? Kyllähän te kerkiätte sen aamullakin kuulemaan. Ilta on jo myöhäinen ja pomo haluaa ryypätä hiukan lämmikettä. Ja väsyneitä me olemme kaikki. Olisihan se mukava tietää tulevaisuudestaan vähän pitemmällekin kuin huomisaamuun, juttelee Hujanen hiljaisella huomaamattoman tapaisella äänellä.